Ei vielä nyt saamme reistöyksen uuden Fortnite-videopariin. Mä en tiedä, mitä tässä tapahtuu, bro. Se on tapahtumassa, me saadaan uutta seasonia, mutta tää video liittyy mitenkään uuteen seasoniin, vaikka tossa on joku timeline tossa, bro. Ei niin tulee räjähtää, se on niinku for sure. Mutta tää väli mä haluan sanoa sen teille, että broidit, tää lobby on täysin bottilobby. Tiedättekö miten? En mäkään, mutta jos haluatte tietää, niin linkin mut on! 42 liikkeä täyteen, bro. 42 liikkeä. Mennään paremmin kuin koskaan uuteen seasonin, rakkaat katsojat. Mä agency, mä meen, bro. Tää on hyvä juttu. Bottilobby. Ja jos tulis täällä tilaa mun kanavaa, pistä item shoppiin Dokkers-koodi. 2 päivän päästä tulee uusi seasoni, jos mä arvon teille 7 battepasseja, joten sä voit voittaa sen helposti. Aina mitä sun tehdä on se, että tilaa mun kanavaa, brody. Kato, nää kaikki on botteja. Mä kerron ihan kohta, mä tapan nopea nää bambitos voi hitos. Ennen kuin me lähdetään keiseekkoon. Kato. Noin bambei, tää on päivän eka peli. Nää on bambei, bro, täällä on Leo, Messi, Nessi, kata. Children Leo. Broidi. Nää on kaikki botteja. Tää bottiservo on mä kuolin melkein tulla. Tää bottiservo on silleen hyvä, että tässä on hyvä präkkää, tietsä. Tässä on hyvä kattoo, miten tietysti tulee tälleen. Kuten huomaatte, mä en oo normi dokke taas mun main ukolla. Mä oon tällä hetkellä mun toisella ukolla, jonka mä teen silloin way back sitä varten, että mä pysyn präkkäämään ja pelaamaan teidän katsoja pelejä. Tän nimi on Dokkesh. Tätä voi addaa, kyllä mä hyväksyn tänne joskus silloin tällöin katsojiikin. Mutta juttuhan tässä on se, että mitä huonompi levonen, siis jotkut varmaan tietää tämän. Jollekin tää varmaan niinku samaan tekevä, kaikki tietää tän. Tai jotkut tietää tän, mut mä en tiedä tätä. Tää on mun uusi juttu. Ja mä oon ihan varmasti, että siellä on joku semmonen ihminen, joka ei myöskään tiennyt tätä. Että jos sä meet ukolla, jolla on noin vähän. Oi. Jos on, meet ukolla pelaamaan tai akkontilla pelaamaan, milloin näin vähän levuja, että mäkin on nyt joku 50 levunen, niin sä et saa pro pella. Tai sit sun jotenkin Fortnite on tehnyt silleen, kun Fortnite on aika silleen kilpailullinen peli. Et aika mun ei halua enää pelata tätä peliä, koska siellä on kaikki tryhardeet. Et se on nykyään vaikea löytää huonoja pelaajia, kaikki on niin hyviä pelaajia. Sen takia Fortnite on tehnyt semmosen jutun, että jos sanotaan, että mä aloittaisin tänään pelaamaan, mun ukko olisi 0 levunen. Silloin on täys, niinku silloin varsinkin on täys botteja, ne ei tyyli ammu sua. Sun. Ne ei tyyli ammu suhun, bro. Ne ei vaan ammu sun. Ne on silleen, että joo, tapa mut. Tälleen. Just sen takia, että ihmiset pelaa tätä peliä, eikö silleen, joo, täällä on kaikkea tryhard, mä kuolen koko ajan, en mä pelaa tätä peliä. Tajatteko the pointin? Myyntikikka, tälleen. Mut meitähän ei se haittaa, mulla on puroa pelaa, odotetaan 37 pommia tästä pelistä. Tarvistetaan loukii yhden tommosen niin sanotun, oi. Sitten ei muuta, kun mennään katsomaan, mitä me. Sitten tässä on myös silleen, että näette tämän bambeen, kun tää ei yhtäkkiä vaan joku ilmeisyy tähän viereen. 2 päivää 3 sekuntia. Mitä täällä tapahtuu? Liike putous 43 liike täyteen, rakkaat katsoja, do it for. Ja sen mä olen sanonut. Oikee pelaaja olisi rakentanut tossa vaiheessa. Ja oikealla pelaajalla olisi ollut myös valitettavasti jotain muuta kuin valkoista hiiliä. Kuten shieldi, bro. Enää voi osaa ottaa shieldiä. Ja nää menee. Oi, bro, liike putous, bro. Mä oon niin kikseissä ensi seasonista, ettei mitään rajaa. Ja mä oon myös niin kikseissä, koska mun broidi, eikä ei bakke taas, jatkaa sen kanavan, sun tommos mulle uutta hiirimatto tällä hetkellä, mitä mä oon ottanut tosi kauan. Se on niinku raren hiirimatto, mitä mä oon nähnyt, koska tälle ei tullut luuttiin. Se on niinku hiirimatto, mitä tuutte näkemään ensi streameissä, joten pistäkää ilmoitukset päälle ja tilatkaa mua myös Instagramissa Dokketas, tai seuratkaa mua siellä. Ai lisää tappoja täältä, potentiaalisesti. Ja myös nää bambien lootit, bro. Tää on mun eka peli tänään, mut silti mä annan näille, koska mä en oo mikä bambi. Mä oon brotti. Where are you now? Mut joskus bambit, tiedätkö, ottaa sen, niinku niillä on myös aimbotit käytössä, et se on toinen asia. Se on toinen asia, mitä pitää ottaa huomioon. Niillä on aimbotit. Ne ampuu seinien läpi, bro. Tää ei mikä bully. Ne ampuu myös seinien läpi. Hello! Oi, triple dink vai? Missäs täällä on äijä, bro? Oho. Kato, esim tää, kato. Niinku mikä? Tää niinku vetää meet season 2:lle takasin. Juu! Ei osuta tänään sit. Se tappo sen. Nyt kuule, broidi. Like a somebody. Mä näen ihan oi. Chatti, oisko venekeissi? Chatti, mennään venekeissaan tätä äijää. Check me out. Boom, pam, pam. Okei, okay, barabab, boom. Pam, broidi. Books! Oho. Nää on niin bambeja, mutta tää on silleen hyvä, hauska, että jos sä oot vaikka kuotain helpon videon,
Tai silleen, että sä oot, että jos just tuortaa tubetta ja haluat kehittyä, sä voit sanoa vaikka, että tehdä tässä uuden tappojenkan, sanoit 40 bommi. Juttu tässä on vaan se, että sulla on pakko saada joku helikopteri kantoa ja tälleen, mutta niin semmoinen sanomassa vielä, että tää toimii pelkästään publalla. Eli jos sä menet areenaan, niin silloin tulee kyllä aitoja pelaajia vastaan. No on totta kai huonompi silloin, kun sulla on 0 pistettä, areena pistettä tässä vaiheessa seasoni varsinkin, niin sitten on huonompi pelaajia, mutta tuosti pelaajia. Niin kun on aitoja pelaajia, ne on aito G's, aito G's. Kysymys kuuluu, onko täällä vielä Midas otettu? Mä tiedän muuten glitchi, miten tästä pääsee holvin läpi. Niin kun legit hol... Ei oo holvis käyty, buroidi. Juu, Midas on ottamatta. Tiedätte, mitä mä tajuan. Hyvä, hyvä. Shake it, shake it, shake it, shake it. Tässä vaiheessa liikin putous. Laita myös kommenttia, että haluatko nähdä tollasen glitchin. Missä tää pomo on? Pomo? Big boss? Miks mä en näe big bossia? Joo, joo, joo. Missä? Onks se... Aa, se on tapettu, mut sen loot ei otettu. Mut se on vielä vaikeampi sitä löytää. Mä en... Midas, suakin tulee ikävää. Midas, suakin tulee ikävää. Tää on varmaan viimeinen kerta, kun mä otan Midaksen aseen käyttöön, koska Midas tulee poistumaan pelistä. Sen voin sanoa teille. Kuulette ekan kerran Dokelta. Kaikki nää myyttiset aseet poistetaan. Broidi. Mä saat ilmanen... Mut siis jos saatte nää sen videon, missä mä pääsen tuon holvin läpi ilman, että mä rikon mitään. Laita mulle kommentti rohkeasti, mä voin tehdä sen. Niinku täällä on mottei, vaan edes tulis täältä tyyliin. Näittekö? Tommonen. Sit tommonen. Niinku mä oon nähnyt... Oho. Tommonen. Anna mulle pumppu. RPG, en mä RPG tee mitään. Tässä lopuis varsinkaan broidi. Tos, fuck. Ha, jyrmätsymä. Hälvätsymä. Hälvätsymä. Yka. Yka kone, yka kone. Ei, nyt tulee ystävää pyyntöjä, bro. Nyt on pakko ottaa videon läheks pois, ettei tiiä, että se peli bugaa on... Auto de broidi. Ainakin 20 tappua on siinä, mutta siis okei, okay, nää on just se myötty, että jos sulla ei ole helikopteri käytössä, eli helikopteri. Sitten on vähän vaikeampi ottaa tappoja tässä, koska ne kuolee, noin on tietysti semmonen juttu, että ne kuolee aina silloin, kun ne pitää. Elikkä suomeksi sanottuna, ne ei, tai siis sanotaan, että jos on vika-alue meneillään, niin ei ole mitenkään mahdollista, on jotenkin tehty silleen, että ne kaikki kuolee, tai tietyssä zoonissa on tietyn verran ihmisiä jäljellä. Mutta näettekö mitä meinaa, kun niillä on aimbotti? Vaikka niin kun ne ei näkis mua, ne ei ampu mua. Mä kun näytän ihan just sen teille, broid itseni, tää on hauskaa. Niin kun... Ja sit sekin vielä tässä niin hyvä toisella akolla, alttiukko. Näet kutsua siis kaikille niille tietoksi alternative accounts. Eli toinenlainen accountti, broidi. Näillä on myös hyvä juttu se, että... Heili kipotel. Bring that ass. Here boy. Niin semmonen juttu, että näissä peli tuntuu niin paljon smoothimmalta näissä. Enkäs pelille, koska sulla ei frendejä, sulla ei paljon skinejä näissä, tai ollenkaan skinejä. Mennään monta kopteria täällä, bro. Bro, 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 bro. Kato tätä. Mennään, kyllä mennään tämän messiin, broidi. Se etsii meille äijä, kato. Bambi menee. Tippuu alta, kato. Kato, se kohta kääntyy ampumaan, kattokaa. Toi voi olla muuten oikeekin ihminen. Mitä? En mä... Ei oo, kata. Say hello to my little friend, Andrei 1406. 200 levunen, nyt on kyllä vähän heitetty. Oi, mitä aseita. Tehdäänkö tämmönen temppu? Oho. Te tiedätte kuitenkin... Mitäs tää sankari tekee? Moroidi! Nää on vaan, tiiäks niin... Jos saatte saada joskus klippeitä, että oi. Ja jotenkin botilla on aina niinku hyvät. Kato nyt. Täällä on nyt skyensetit messissä. No tehdäänkö tämmönen vaihtokappa, rakas. Rakas tota, yks pädi. Oi, nää botissa mä syvän, että ne luuttaa sun... En mä nähnykä ketään. Nää luuttaa sun puolesta mestoi, chatti. Seitsemän tappoa, kattokaa. Kaikki noin kuolee, fake vipes. Täällä on mun mielestä ehkä jotain... Joo, broidi. No, en mä tarvi lentokone tässä vaiheessa. Hyppä. Et sä, broidi. Alas sieltä. Calm down. Mut... Come on, can you die, please? Nyt aika, kato, mä olin just sanomassa. Aika moni botti myös kuolee tuota stormiin. Aika moni, sen takia täällä on myös teet storm. Hei, tää on kyllä meikäläisen tappua. Lopeta. Juu, Manvel jäi siihen. Manvel oli ihana. Sekin jäi sinne. Kisu. Paaks mä?
Check me out, boom, bam, bam, bada, bap, boom. Mä en näe tätä äijää. Nike 121, no nää on kyllä tää mammeus. Siis jos sä niinku pelaat tällaisia pelejä, niin on tarkoitettu just sellaisille, että sä et voi ikin hävitä tätä. Niinku pelit on tarkoitettu sellaisille, ketkä on bammeista bammimpia äijä. Suomeksi on todella huonoja pelaajia, bro. Suomeksi on tehnyt. Mutta niin, siis niille vielä, kenelle ei tullut tota ymmärrykseksi se, että ketkä on ymmärtyneet, miten tähän pääsee pelaamaan, niin teet uuden accountin Epic Gamesille, se on helppoa. Voit kirjautua. Tää on taas sit siinä vaiheessa muistaa sun oma käyttäjätunnus ja salasana, kun sä kirjoitut ulos sun nykyiseltä sun pääaccountilta, niin sit tavallaan ei tuu mitään juttuja, että sä et muistakaan, sä et pääse siihen enää pelaamaan alttyykon sen jälkeen. Niin sieltä sen varalta kannattaa aina muistaa oma salasana ja tehdä joku bambiokko. Nimeksi voi laittaa Dokke. Okei, liittyykö, jos teette Altti Ukko, laittakaa sukunimeksi TAS. Vähän niinku mulla on Dokke Tas. Tas on siis mun sukunimi. Jotkut kutsuu Dokke Tasiksi, mutta Tas on siis mun sukunimi ja mun nimi on Dokke. Tiedätkö silleen? Laittakaa vaikka Lukatas. Ai siellä bambitos, vuohitos. Juu. Helikipotel. Hello! Ei ammu. Kaikki hyvin? Bugaaks tää äijä? Tuo on Groton äijä muuten. Tuo ei oo muuten Groton äijä. Grotes äijä. Kaikki hyvin. Onks tää oikee pelaaja vai? Onks tää vaan crackeri? Tää oli Groton. Siis vena. Wow. Mitä aseita täällä oli. Groton huomaa taas. Ja botis on myös silleen, että kun te huomaatte aina. Tai näissä on niinku aika monta skenaarioa, että huomaatte, että tapaatte yhtäkkiä kaiken sellaisen ihmisen, kello on drumku, niin kaikki nämä myyttiset asiat, kuten huomaatte, niin tulee vähän niinku meihin päin, kuolemaan. Eli ne on käynyt Grotossa, ja tavallaan ne haluaa niinku tavallaan, että se uusi... Mitä tähälle on käynyt? Ne tavallaan haluaa, että uusi pelaaja, sanotaan, että mä oon ihan uusi, tää on eka peli tänään, niin tavallaan uusi pelaaja näkisi sen, että täällä on myös myyttisiä aseet. Te taituiks mun pointin? Moro! Moro. Kuule helikipotelin. Siis sä rohkeasti tuut alas sieltä kyllä. Ei. Yks damage. Stippu vetee. Semmonen bottendeerus. No. Botti tuhos musta nyt Anonymous. Toi oli oikea pelaaja. Kyllä täällä niinku aina silloin tällöin tulee niinku hyviäkin pelaajia, mutta nyt pelottaa, että botit puskee mua. Silloin on joku naatit vielä kädessä. Juu, no tehdäänkö tämmönen temppu, että katsotaan missä ei menee. Okei, kattokaa, nyt on 13 tappoa jäljellä, 87 jäljellä. Musta tuntuu, että kukaan noista ei enää kuole, koska ne haluaa mulle 20 tappoa. Katsotaan pitääkö tää paikkaansa, bro. Mä oon niinku lukenut tän pelin ylös alas läpi jo, bro. Kukaan ei tuu kuolemaan ennen kuin vaan yhtään jää. Tai siis, 2 pommi, bro. Onko mahdollista? Onko pädi? 3 pädi, juu, tehtiin tää yhdessä kun ollaan holleilla, lalalalalala. Ja mentiin eikä pysähty. Nääkin, mikä glider, tää mun pikkuinen pelas. Viimeks tällä ukolla se on tietenkin hemoglider. Ei, joku kuoli nyt, okei, ei se mennytkään näköjään niin. Jingi delaa, vaikka ei tarviskaan delata. Holle hetkessä, semmonen alue. Haloja, mistä täällä on äijii? Haloot. Tää on tietysti hauska, sä voit niinku tässä pelissä pelata silleen varman päällä double key pelejä. Ettei sun tarvitse pelkää yhtään, että sä kuolet. Koska tässä aika harvoin sun on niinku aika huono pelaa, jos sä kuolet näille botille. Kysymys kuuluu, missä nämä botit on? Haloo, jassamra. Fake vipes, toi fake vipes sale on aito pelaa, se on tappanut monta äijää jo. Nyt jos joku ampuu mut alas, niin mä oon dead. Sitten niinku tää on menee aika nolon puolelle, eikä tästä tuu videossa kuolen niinku tälläkin follamakelle bot. Can I see something? Ah, se on miekka. Siis kun nää botitkin on vielä niinku kaikki alueen reunalla aina. Kato nyt. Okei, kyllä täällä on 4 ajan jäljellä, ei siinä mä ymmärrän. Kaikki varmaan weeping woodin puolella. No pistääkö täällä nopea yksi chillipäri? Patson. Mä vannon joku on niin syrjäisessä alueessa kuin olleen voi. Kartaa. Tässä vaiheessa tilaa mun kanava, hei. Meillä on sitten tottu ihan kuin trikki. Se ei maksa sulle mitään, että sä tilaat mun kanavan. Se on legit täysin ihan niinku totaalisesti ilmainen juttu. Enkä edes välähtele, bro. Niinku iloinen. Äi. Mä en tiedä, onko se mahdollista, että noin myös ilmestyy niinku out of nowhere noi botit. Toi fake vipes on kyllä niinku yksi tuhoaja.
se on niinku oikeesti montaa ja tappunut. Se voi olla, että on, aina silloin tällöin tulee yksi, tietsä, kaksi mammipelaaja tänne. Että ne on oikeesti oikea pelaaja, mutta ei mitään, tietsä, hyvin pelaa. Tai täällä myös on, en mä tiedä, bro, leikit mulla on sanotaan tällä hetkellä. Tää on aika huonossa kunnossa tää konekki, että mennään matalalla. Matala paine. Oi, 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 toi oli mun tappo muuten, mitä mä eikö luuttaa. Skipataan se tosta nopee. Kolme äijä jäljellä, jos toi fake vipes tappaa, mut se on tappanut kyllä 37 äijä varmaan tässä mun lisäksi. Onko tämä potentti, kato. Poppaaks tää äijä? Hop. Mitä sä? Fake vipes, toi oli oikee pelaaja. Toi antoi mulle melkein. Mulla on fake vipes, kein kuitenkin competitive pelaaja. Mut se on sillä aika vaihe, niinku vaikee. Yks ajan jäljellä enää. Yks trickshotti tähän loppuun. 42 kia täyteen. Niko Lilo tappa porta sniperin. No kyllä se 15 tappuukin tota ratsaa. Otetaan tosta tollanen paremmin pumppu naamaa. Sit tota isotkin napsattu, minitkin napsattu. Täällä katsotaan, ei okei, yhtäkkiä täälläkin on miuskeles. Nää, tai mitä mä sanoin viimeksi teille, että nää tietysti tuo meille kaikki nää potentiaaliset miuskeles aseet. Nyt vähän lagailee. Enkä osaa sanoa syytä. Mä lupaan tää jossain niinku syrjäs alueessa. Se tulee jostain alueelta varmaan tänne päin. Mut ei, meillä on pädei täällä, bro. Mulla on tää mesta on meille niinku suunnattu. Missäs tää bammeus Okei, meillä on grappleri. Usko hemmo... Juu! Veli, veli, vohveli! Miras tulee sieltä. Vähän alko pelottaa. Vähän alko pelottaa. Enkä edes pelleille. Okei, mitä ottaa... Kokeillaanko yks... Mä en tiedä, se voi olla, että se ei ole lovi vielä tarpeeksi. Se olisi osunut, jos mä olis laittunut tohon. Mulla vaan vallis pelottaa tällä hetkellä, enkä edes pelleile. Kaikki hyvin, kaikki hyvin, kaikki hyvin, oo. Mut tätä meinaan, kun sanoo, että täällä on botteja vaan. Halo, halo, halo. Mulla mä oon täällä, veli. Kräkkääks tää äijää? Tee side jumpi, mä niinku lopetan näin pelin. Huoli folli, mä ois itkinyt siinä vaiheessa. Likit, mä ois itkinyt siinä vaiheessa. Flex and booty! Kuoliks se? Okei, mä tuun alas, mä sen... Veli, veli, voppeli, veli, veli, voppeli, veli, veli, voppeli, veli, veli, voppeli. Okei, tapotaanko tää normisti vaan rohkeasti tähän? Mä kokeilen vielä kaksi kertaa, jos ei onnistu, niin tapotaan sen normisti vaan chillisti normisti. Kaikki hyvin, ota easy, roidi. Joku taisi unohtua. Ei unohtunutkaan. Poppaaks sä? Mun lagaa. Osaaks sä erittää? No ei. Tää voi one-shottaa mut. Okei, 200 päähän. Mä kuolin melkein! Voitin tän peli, voitin. Niko Lillo. Juu. Muroidi. Täällä ennenkin pelon tätä peliä. Botti, Niilo, Miilo. Topeeta yksi tanssi, ei kerennyt. Mut ei, 15 tappua on helppo tämmönen. Tästä oli pikku tällainen tutorial, Woken Fortikoulun tapainen video. Täällä te pääsette pelaamaan botteja vastaan, että teette uuden Ukon Alternative Accountin. Mette sen jälkeen yhtiä solopeli, se on siinä, broidit. Mut kiitos myös sulle, että katsoit tämän videon tänne asti. Muista please pistää ilmoitukset päälle, koska meille tulee olemaan niinku hemo hauskaa nyt noissa mun uusissa striimeissä, missä tulee olemaan eventti. Tää eventti, mikä tulee kahden päivän päästä, tulee mulla striimattua. Uusi season, bro, me räjähdetään. Kaikki tietää, että on katsonut viime seasonin streamit, bro, me räjähdetään. Me emme edes pelleile. Itse on video, kun tässä koodi, jos olet voittaa Matte Bassi, me nähdään ensi videon parissa, se olisi peace and love.